Hello, me ollaan täällä EVX-toren varastolla. Hypetään Segwayn kyytiin, ajetaan tonne. Mulla on tuolla pari pakettia. Sonic Speed, Segwayn hitaimmalla laudalla tyyliin. Nyt älkää tuomitko, koska täällä on hirveä sotku, koska mä oon järjestänyt EVX-toren varaosia. Kattokaa nopea, mä näytän ennen kuin hypätään tohon sähköpotkulauta-unboxingiin. Mut siis kattokaa, laturit, moottori noin, ja ne tulee kaikki olemaan tossa tosi nätisti järjestyksessä. Renkaat ja moottorit aion laittaa sit vielä noin tuoteviitteet, että ne on vähän selkeämmin sitten, että varastohe voi tietää myös, että mitä ne on täällä noutamassa. Ja sit kattokaa nyt, täällä on ihan sikan kaikki varaosia. Nää kaikki pitää järjestellä tosiaan vielä vähän paremmin, mutta mä yritän purkaa ne näistä paketeista tietenkin heti ensimmäisenä, että ihan sairaan siistiä, että nyt on kaikki varaosia saatavilla. Tuolla on niin jopa ylimääräisiä runkojakin saatavilla. Kaikkea, heljää. Mutta me tultiin tänne nyt hakemaan itse asiassa tämä. Ja sieltä vähän ehkä näkyy, eli Kugo Kirin. Tälleen mä kuljettelen lautoja täällä laudan päällä. Lastaan ne niin kuin näin. Tälleen ne kulkee aika nätisti. Onnistuu! Let's go! 15 kilsaa tunnissa, let's go! Jos sua muuten kiinnostaa ostaa tämmönen Segway T15 sähköpotkulauta, nää on näitä tämmösiä ultrakevyitä sähköpotkulautoja, mitkä taittuu tosi pieneen kasaan, niin näitä on nyt erikoisalennuksessa EVX:llä, joten käy ihmeestä siikaa ja koilla manaat, saat sieltä ilmaisen toimituksen. Heippa! Sähköpotkulauta. Jiiiks. Sitten tää teleporttaa maagisesti tonne. Noin, kato, hei, vitsi, tää on kätevää kyllä. Vois painaa näin helppoa. Kuvausvalot päälle. Unboxataan tää Kugo Kirin G2 Max sähköpotkulauta. Tosi kivasti paketoitu, siis tää, niinku, tää ei ainakaan tuu hajoa. Mä en tiedä, kuljettaako nää aina näin hienosti paketoituna. Mä toivon, että kuljettaa, koska siis tää on tosi nätisti paketoitu. Mut hei, hypätään suoraan ton kimppuun. Pääsitte tänne mun kameraständiin. Voila! Wow! Okei, tulkaapas kattoo. Ihan sairaan siistin näköistä. Wow, mikä istuin set. Tää on, jos joku vakuuttaa, sä saat pumpun mukana, okei, eli ei tarvi pumpujuttuja ainakaan murehtia. Sitten sä saat monitoimityökalun täällä, tosi kätevä. Täällä on laturi, 2 amperin laturi, tää on 48 voltin järjestelmään. Cool! Toi pää, mikä tossa on, niin toi on tommonen tyypillinen, mitä esimerkiksi Xiaomin tai Segwayn laudoissa on. Lauta siirtyy tähän näin. Boom! No niin, herra jestas. Tää unboxaus-kokemus oli ihan sairaan mukava. Tää herätti todella luottavaisen vaikutelman. Siis tää oli todella hyvin pakattu tonne sisään. Tässä on tosi paljon käytetty tuota styroksia. Ja hei, muistakaa, styroksia voi kierrättää siellä muovikierrätyksellä. En tiennyt tota aikaisemmin, mutta nykyään tiedän. Niin oikeesti, heittäkää ne sinne kierrätykseen. Manuelson, just the way I like it. Dummy thick. Laitetaan toi tanko tohon paikalleen. Tässä on ihan mielettömän siisti tää ohjausklusteri. Ja tässä on nyt joku tämmönen ihan uusi näyttö. Mä en oo tämmösen näyttöön ikinä ennen törmännyt. Jos mä katson tätä yleistä laatua tässä. Tässä on tämmönen lukitusmekanismi, että toi tanko pysyy varmasti paikallaan. Eli periaatteessa 3 korkeutta saat säädettyä tosta. Yleensä mitä mä en niin kiinnitä huomiota, niin on itse asiassa gripit. Nää gripit tuntuu semmoiselta aika mukavalta, pehmeältä. Että se on helppo leputtaa kättä, koska tossa on tommonen pidike tavallaan sun ranneosuudelle. Näissä on tämmönen pieni pehmeä grippipätkä. Jopa kosteellakin säällä saat paremmin otettua sormilla kiinni siitä. Valot päälle, painaa tosta. Okei, mä tykkään tästä näytöstä. Selkeästi näkyy kilometrit tunnissa, tossa varmasti voltit. Sitten näkyy akkun varaus jopa pykälinä. Teille, jotka ette välttämättä noita voltteja niin tiedä. Sitten näkyy kokonaiskilometrimäärä, trippimäärä, vaihdemoodi. Laitetaan valot päälle. Tää on kyllä aika kirkas. Tuolta löytyy kans valoa, täältä sivusta löytyy ja tästä takaa. Nää on itse asiassa tosi kirkkaat, mä tykkään tommosesta. Ja kokeillaan niitä vilkkuja, eli jos mä laitan vilkun päälle, vilkkuu tolleen tasaisesti. Ja näköjään tää edessä oleva valo myös vilkkuu. Toi on aika hyvä itse asiassa. Usein on vaan toi takavalo vilkkuu, niin se on kiva, että molemmat vilkkuu. Sitten myös täällä näytössä näkyy, että se vilkkuu. Jos sä tykkäät istuimesta sähköpotkulaudassa, niin tämmönen mounting-systeemi on ehdottomasti paras. Eli se, että se vaan yksinkertaisesti tulee tohon päälle ja sä ruuvaat noi ruuvit siihen kiinni ja sit se on periaatteessa siinä. Siis tässä on tämmönen silikooninen grippi. Tää on aika syvät kuviot, mä en tiedä näkyykö ne kameralla. Tästä takana on tämmönen astuinjalka, ja sä voit nojaa sitten tähän eteenpäin, että sä saat vähän niinku enemmän nojattua ja vähän saat mutkiin lisää kääntövoimaa, I don't fucking know. Edestä löytyy se latausportti tuolta. Tää vois olla kyllä vesitiivis tää läppä, arvostaisin sitä vielä, mutta se nyt tällä hetkellä ei oo. Sitten meillä takaa löytyy 1000 wattin moottori. Yllättävän isot levyjarrut.
niinku oikeesti. Nää varmaan on sit kuitenkin vaan 140 milliset, mutta ne näyttää tosi jykeviltä. Lokasuojat on, näyttää selkeä, että nämä menee tarpeeksi pitkälle. Usein lokasuojissa on vähän ongelmaa sitä, että ne ei tarpeeksi pitkälle mene. Niin tässä näyttää olevan tarpeeksi pitkällä. Roskat kyllä lentää tohon jouseen, että mä arvostaisin sitä, jos toi lokasuoja vielä menisi senkin päälle. Ehkä suosittelisin jonkinasteisen modauksen siihen tekemään, sen lisää ton jousen elinikää kuitenkin ihan kivasti. Tässä on tämmönen linkkusysteemi jousitus, jos mä katon tota kulmaa, niin se näyttää, että se on hyvässä kulmassa, mutta se pitää selvittää vaan, kun lähtee ajamaan. Tää on suhteellisen korkea tää sähköpotkulauta, että tossa maavaraa näyttää olevan, ja tässä on samat renkaat, mitkä itse asiassa siinä Ineuridissä on, ja Oparter X1 esimerkiksi myös on, ja mä oon huomannut, että nää on itse asiassa yllättävän hiljaiset, vaikka nää on tämmöset nappularenkaat, niin nää on vähän tämmöset Dual Sport-tyyppiset renkaat, niin ehdottomasti mä oon tykännyt niistä. Mä en oo ihan varma, onks mä oikeassa, mutta tää näyttää, että tuolla olisi split rimmi. Ja mitä se tarkoittaa, niin on sitä, että toi vanne levii kahteen eri osaan, ja silloin toi rengas on tosi helppo vaihtaa. Siltä se ainakin nyt näyttää, mä en mene takuuseen siitä nyt vielä, mutta silti nyt näyttää. Ja moottori on kyllä suhteellisen iso kuitenkin. Näyttää ainakin 1000 wattin moottorilta. Mä en nyt oikein ymmärrä. Siis tää näyttää niin kuin ulkonäöllisesti mun mielestä ehkä yksi parhaimmista sähköpotkulaudoista niin kuin pitkään aikaan. Mä tykkään tosi paljon noista oransseista aksenteista. Toi niin kuin näyttää hyvin yhtenevältä ja semmoiselta valmiilta paketilta. Sit kans mitä mä huomasin tässä edessä, niin tää on tosi hyvät lukitusjärjestelmät, että miten toi taittomekanismi menee. Eli tässä on tämmönen metallibiitti, joka menee tohon väliin. Niin se menee tohon väliin, kun mä ruuvaan sen. Tää ei oo mihinkään lähössä, ainakaan siltä se vaikuttaa. Mä en tiedä mikä toi on. Kommentoi alas, jos sä haluat nähdä videon, missä mä asennan ton istuimen ja käyn vähän kokeilemaan sillä istuimella, että miltä se tuntuu. Niin ihmeessä jätä kommenttia alas ennen kuin me hypätään ulos. Niin itse asiassa tää video on sponsorinut Kugokirin. Eli ihmeessä, jos sua kiinnostaa ostaa tämmönen sähköpotkulauta, niin käyt siikaamassa niiden sivut. Mulla on niille alennuskoodi sinne. Jos sä käytät sitä alennuskoodia, niin se tuet tätä kanavan toimintaa ja se auttaa mua ihan mielettömästi oikeesti. Sä saat pienen alennuksen ja mä pystyn tekemään näitä videoita ja sitten näet, lähettää mulle lisää näitä sähköpotkulautoja, niin mä voin tehdä teille lisää videoita. Iso kiitos teille kaikille, jotka olette jo käyttänyt koodia, ja tietenkin kaikille kanavajäsenille myös iso shoutoutti. Mut hei, mennään ulos! Sneak peekki tulevaan videoon, Lankeleissi MG 740 plus, mutta tänään meillä on onneksi tää Kugo Kirin G2 Max sähköpotkulauta. Ja laitetaan toi kiinni. Wow! Hei, what? Siis tää on ykkösellä ja... Okei. Wow. Kolmos teholle. Eli maksimiteho. Vähän fiilistelyä. Wow! Okei. Wow! 35! 40! 45! What? 50! Kilsaa tunnis. Meneekö tää 55 kilsaa tunnis? Holy shit! Joo, 55 kilsaa tunnis näytön mukaan. Pitää tarkistaa vielä GPS. Wow! Tässä on vääntö! Joo, jarrutuntuma. Erinomainen. Täytinköhän mä nyt nuo renkaat? No ei ne nyt kovin täynnä oo, mutta... Mut hei vitsi, tää on siis näköinen. Mä tykkään täällä niinku näyttää jotain ulkona vielä vähän paremmalta. Mut toi alkuvääntö on kyllä aika friikki. Kun te ootte miettinyt välillä sitä, että millä laudalla pystyy keuliin, niin no tässä ois sitä jotain. No on kuitenkin kaapelijarrut ja näissä on näin hyvä jarrutuntuma. En oo ihan hirveemmin tämmöseen törmännyt ennen aikaisemmin. Et jos mä sanoin, että mitä tää ehkä muistuttaa 2000 euron Segwayn P100S sähköpotkulautaa, niin siinä on hyvin samantyyppinen toi jarrutus. En mä tiedä, mutta nyt tuntuu, että täällä on vähän parempikin jopa. Mä tykkään tässä peukalokaasu ehdottomasti, iso plussa siitä. On oikeesti hyvin miellyttävää käyttää peukalokaasua tämmöisessä laudassa. Oh my god, tää tuntuu hyvältä. Siis tässä tuntuu, että tässä on oikeesti niinku vääntöäkin ihan kunnolla ja silleen, niin ohjattavuus on ihan huikee. Nyt kyllä oikeesti yllättää tää lauta. Hiljainen, ei oikein kilise, kolise oi yhtään mikään. Näissä jarruissahan on vähän semmonen... Oh, kiitos. Kiitos. Näissä jarruissahan on vähän semmonen, että joskushan ne tuppaa kilise, kun on tommoset. Mut nää ei kilise. Niinku välillä vähän kilahtaa, mut musta tuntuu, että se on enemmän kiinni siitä, että kun mä en oo tasannut vielä näitä.
Jarruthan kannattaa tasata siis siinä aika lailla ensimmäisten kilometrien aikana. Vähän niinku, että ne jarrupalat ei lähde kulumaan sille epätasaisesti. Toi kaasuvaste on ihan todella hyvä. Oi vitsi, keula nousee, kun lähtee paikalta. Ja tässä on tosi hyvä toi jalka, mikä tuossa takana on. Selkeästi heti hyvän tuntunen. Siis miten tää voi olla? Siis miten tää on niinku mahdollista saada? Tässä vaan niinku riittää tehoa, vääntöä, ajoasento on mukava. Tää on niinku nyt mulla tässä korkeimmassa asennossa. Mä tykkään yleensä pitää niinku tätä ajoasentoa suhteellisen korkealla. Eli mä sanoisin ehdottomasti, että tää soveltuu yllättävänkin pitkille kuskeille, varmaan 190 senttiseen asti. Tää laatu on kyllä hyvin mielenkiintoinen. Siis kyllähän tavallaan tohon hintaan olettaakin jo semmoista aika tehokasta sähköpotkulautaa, missä on niinku laatu kohdallaan. Niin toi näyttö on tommonen selkeä, kirkas, helposti luettava. Kaikki data, mä rakastan sitä, kun kaikki data näkyy tossa saman tien. Eli voltit näkyy, kilometrit tunnissa, kaikki näkyy tossa heti samaan aikaan. Niin se helpottaa mun mielestä ainakin peruskasuaalia ajoa, kun sinne ei tarvi alkaa rämpyttää jotain näppejä, että sä näet eri valikosta tai jotain muut semmoista. Niin vaan sä voit helposti nopea tsiikaa alaspäin ja sä näet heti, että mitä siellä näkyy. Katsotaan se jousitus. Joo, okei. Okay. Kyllä jousituskin skulaa hyvin. Joo. Pitää vähän säätää tuota peukalokaasua, voisi olla vähän alempana, että se on niinku helpompi aktivoida. Mä voisin saada selville, että pystyykö täällä niinku silleen hitaasti niinku monitoroimaan tuota peukaloa vai onko se enemmän on-off-tyylinen. Se on aika äkänen. Et jos sä haluat oikeesti ajaa hiljaa, niin sun pitää kyllä vaihtaa tuota vaihetta selkeästi heti pienempään. Ehdottomasti tykkään. Vau. Wow. Ja hei, jos siellä tietenkin kiinnostaa ostaa tämmönen sähköpotkulauta, niin käytä sitä mun koodia, saat vähän alennusta ja tietenkin tuet tätä kanavaa, mikä merkitsee mulle ihan mielettömän paljon. Mun tavoitteena olisi jossain vaiheessa tehdä tätä ihan täysaikaisesti, niin on oikeasti ihan mielettömän siistiä, että jos mä pystyn tekemään näitä videoita lisää, että aina jos te päädytte ostamaan näitä, niin niiden mun koodien kautta, niin firmat näkee, että kannattaa lähettää mulle lisää jatkossa näitä sähköpotkulautoja testiin, sit mä saan kuvattua teille lisää kontenttia. Ja mulle tietenkin tärkeintä on se, että jos te löydätte jonkun oikeasti hyvän sähköpotkulaudan itselle, niin musta tuntuu, että tässä olisi kyllä sitä. Tää hintaa. Wow. Toi ajoasento, mikä tässä nyt on, niin mä sanoisin, että se on ehkä semmonen yksi tärkeimmistä. Niin se on todella rento, mutta samaan aikaan semmonen aika aktiivinen. Jotenkin nää, miten nää gripit on muodostettu ja tässä on semmonen kiva käyrä kohotus. Niin tää tuntuu heti semmoselta, että täällä kyllä pystyy niinku kruisailemaan tosi pitkiäkin matkoja ilman mitään ihmeempiä. Käydään vähän nopea. Mä en mene tohon nurtsille nyt sen kummemmin ajeleen, mutta voisin vähän katsoa, että millaista. Vähän selville, että ratiseeko mikään. Mulla on nyt toi avaimet vaan, mitkä tossa kolisee, mutta okei. Okay. Ei ratise, ei rutise. Ja riittää pitoa, mitä arvostan. Okei, okay, siis selkeästi huomaa, että siis on kilisee noi levyjarruihin noi oksat. Ei vitsi ihan oikeesti, tää on. Tää on tämmönen tosi rivakka kiihtyvyys kuitenkin tässä. Vääntöä, tässä on jyrkkä ylänousu. Ja kiihtyy kuitenkin koko ajan 26 kilometrin asti. Jos pitää miettiä huonoja puolia, niin on se, että kun tässä ei nyt ole tavallaan rajoitinta siihen 25 kilometrin tunnissa. Eikä tässä ole mitään tapaa, miten sitä nopeutta voisi muuten rajoittaa, kun vaan tavallaan noilla niin kuin ajomoodeilla. Ja nyt tossa, kun ei ole ajomoodia semmoiseksi sopivaksi nopeudeksi, niin se ehkä on kyllä jonkinasteinen miinus, että jos tää on tavallaan tieliikennelaiton silloin, koska tää nopeus ei rajoitettavissa. En tiedä, onkohan tuolla, niin saattaa olla, että tuolla dekin sisällä on joku rajoitin johto, mutta mä en tiedä, että onko siellä. Mä voisin kysyä ehkä Googlelta, jos niillä olisi. Tai jos ne myy jotain versioa, mikä olisi rajoitettu, tai jotain muuta semmoista. Jos sua kiinnostaa nimenomaan se rajoitettu puoli, mä sanon oikeesti, että ei sillä pitäisi olla ihan hirveämmin väliä, koska vaan silloin, jos sä niin kun ajat selkeästi vaarallisesti, vaarannat muita tai silleen, niin vaan silloin oikeastaan poliisi kiinnostaa. Koska hei, niillä on paljon muutakin tekemistä ihan oikeesti. Jos sä et oo haitaks muille tai itsellesi, niin ei niitä kiinnosta ihan oikeesti. Päästelee vaan menee alueella, missä ei oo ketään, niin jos mä näen tästä niin selkeästi, että täällä ei nyt oo ketään, niin mä voin aika huoletta kyllä päästellä kaasulla ihan kunnolla. Mut se on kyllä kans tärkeetä, että jos sä päätät ajella tällä niinku vauhdikkaasti, niin huomioi ne tilannenopeudet, arvioi aina, että miten jos tuolta tuleekin joku.
Se on mitä sun pitää pitää mielessä koko ajan. Tämmönen video tällä kertaa. Käy ihmiset siikaa toi YouTube-kanavan jäsenet, niin ne saa nähdä näitä kaikki videoita paljon aikaisemmin. Siellä on eksklusiivista kontenttia tosi paljon, niin auttaisi ihan mielettömästi, jos sä ryhdyt sinne jäseneksi. Siis sä voit ryhtyä jäseneksi ihan vaan 2 euroa kuussa, mikä tarkoittaa, että se on alle 10 senttiä päivässä. Eli ei paljon yhtään mitään. Joten iso kiitos Kirinille kanssa, että on lähettänyt tän mulle testiin. Ja kiitos sulle, että sä oot kattonut tämän videon. Nähdään seuraavassa ja se on moro.